Moi vaan kaikille, se on Marsku täällä, terve. Ja tänään mä ajattelin editoida tämän mun Luulaja-vlogin. Eli me käytiin noin pari viikkoa taaksepäin koulun kanssa Luulajassa. Lähdettiin Oulusta ja ajettiin bussilla Luulajaa. Ja se on tuolla Ruotin puolella, pysähdyttiin sitä Kaliksissa ja tälle. Käytiin kans Candy Worldissa ja muualla, mutta mä pääsin spoilaa enempää, vaan voitte itse katsoa tämän videon. Eli me pysähyttiin tuossa Kaliksissa kautta Kainuussa syömään. Me ei niinkään ajettiin vaan tuohon kirkon viereen ja pysähyttiin siihen ja koululta tuli makaronilaatikko. Se makaronilaatikko haisi ihan hirveelle, mutta oikeasti se maistui tosi hyvälle. Ja tuossa mä oon laittanut muutaman kuvan siitä kirkosta. Sitten me ajettiin sinne Luulajaan ja mentiin sinne kulttuurin talojalle ja me ihmeteltiin mun kavereiden kanssa, että miksi tässä lasiseinässä on tällainen vitsin putki? Ja sitten me mentiin ja puhuttiin niiden luulajalaisten oppilaiden kanssa. Siellä oli kans tällainen kauppakatu, mistä mä meinasin ostaa Bluetooth-kuulokkeet, mutta en sitten ostanut. Ja siellä oli kaikkia pelipaikkoja ja kahviloita ja mä kävin ostaa sieltä mun kaverin Trocadero ja jonkun suklaapatuka. Sitten me ajettiin takaisinpäin ja käytiin ekaksi Torniossa syömässä Raksissa. Sitten me käytiin kans Candy Worldissa, mistä mä ostin itelle skitlessä ja snörejä ja perheelle sitten poron sellaista kakkasalmiakkia ja sitten tätä marabou-suklaata. Hei, kiitti kun katsoit tämän videon ja jos tykkäsit niin jätä like, jos et tykännyt niin jätä silti like ja mä yritän nyt vastata teidän kommentteihin enemmän, joten laittakaa kommenttia ja mä oon yhdistänyt mun puhelimenkin nyt tähän mun YouTube-kanavaan, niin sitten mä yritän vastata niihin kommentteihin enemmän. Se olisi moro!